Tänään meillä on pelivieraana legendaarinen Sampsa Kurri. Tervetuloa. Kiitos. Sä olet siis siksi legendaarinen, että sä oot se Suomen nuorin tietokonekurri, joka pääsi vähän aikaa sitten lehtiin. Kerros vähän muropaketti.comista, minkä kautta sä niinku tuohon lehtiinkin pääsit. No, tää oli tämmönen mun oma kotisivuprojekti, jota mä päivittelin tämmösiä laiteuutisia ja muut vastaavaa. Ja aina vapaa-ajalla tein tätä ja sit myin se sit Sonera Plazalle loppujen lopuksi. Niin, jutellaan siitä vähän myöhemmin, mutta mistä alunperin tuli idea tähän muropaketti.comiin? No, opiskelin tietotekniikkaa ja tämmösiä vastaavia sivuja ei ollut Suomessa missään. Ja sitten tein tämmösiä pieniä uutisia ja laitekatsauksia ja tämmösiä. Siellä on myöskin tietokoneiden virittämistä aika paljon asiaa. Joo. Ootko sä itse keksinyt kaikki jäähdytysjärjestelmät sun muut, mitä siellä esitellään? No, itse asiassa netistä lukenut tietoa ja tämmöstä näin ja itekin jotain vähän koittanut. Ja kyllä sitä lähinnä uutisoinut ja raportoinut niitä muiden virityksiä. No mitäs kautta sitten Sonera Plazan iDom löysi sut? Noniin. No itse asiassa mä otin heihin yhteyttä ja tiesin yhden henkilön sieltä. Ja sieltä sit kiinnostuttiin kyllä aika heti ja ei sitten mitään kummempia. No sitä ei missään vaiheessa julkistettu sitä hintaa, että kuinka isolla rahalla muropaketti sinne myytiin, mutta uskallatko tässä nyt myöhemmin kertoa, että kuinka isolla rahalla se sinne lähti? Ei, mä sitä nyt vitti, että se on ihan sopimuksen mukaan sellainen kauppahinta. Just. Mutta sä oot nyt edelleen sitten teet sitä muropakettia, mutta nyt vaan saat palkan sieltä Soneralta. Kyllä se näin on. Onko sulla muita uusia prokkiksia, että jossain vaiheessa lähdet kolkuttelee Suomi24.fi ovia jonkun uuden idean kanssa? No ei sekin ole. 3 vuoteen ei enää saa tehdä tämmöistä mitään uutta kilpailevaa sivustoa, mutta kyllä siinä varmaan jotain projektia, mutta kyllä mä oon ihan tyytyväinen, että tämän hetken tilanteeseen on ja ei mitään, että palkalla nyt jatketaan sitä samaa hommaa. Ja Kyllä. Mä voitais nyt vähän mulastaa, että minkä näköinen tuo muropaketti.com tällä hetkellä on. Selvä. Paikan päällä on myöskin Jartsa Tulilahti Soneran iDomista. Terve. Terve. Niin sä oot mies, joka Sampsa itse asiassa löysi tänne iDomiin. Ilmeisesti istuu aika hyvin, että olitte jo vähän etsinyt tämmöistä laitteista pohjasta ratkaisua. Joo, eli niin kuin laitepuolelle uutista ja vähän semmoista syvempää osaamista. Sitten Sampsa otti meihin yhteyttä ja se istui suoraan sanottuna kuin naula päähän. No mitäs muuta iDomista tällä hetkellä löytyy? Siellä on pelejä ainakin jonkun verran. Siellä on Javalla pelattavia pelejä jo 31 kappaletta. Tämmöisiä tavallaan klassisempia pelejä. Sitten ihan peliaiheesta uutista, peliarvostelua, artikkeliesittelyä, pelien demoja voi downloadata koneelleen, päivityksiä peleihin. Ihan niinku oikeastaan laidasta laitaa kaikki mitä pelaamiseen liittyy. Ja online-palvelimia pelejä varten, että voi netissä mättää muita vastaan. Ja Minkä verran muuten Sampsa jouduit muuttamaan sitä muropakettia? Tuliko tuolta grafiikkaehdotuksia ja oikeinkirjoitusta ja kaikkea muuta? tähän mennessä ei ole vielä tullut yhtään mitään. Mitä olisi pitänyt. Samaa mä oon tehnyt mitä ennenkin. Ja en sitten tiedä onko tulos, mutta ei ole ainakaan lähitulevaisuudessa näkyvässä. Jotain ulkoasuumuutoksia voisi tulla ehkä vähän. Ja ei nyt tiedä yhtään. Minä kiitän Tulilahtea ja Sampsa Kurria. Hienoa, että pääsitte paikan päälle. Me lähdetään vepuun.